Joo, hyvä. Hella torstain iltaa vaan. Ja huomennahan se on viimeinen päivä toukokuuta. Eli virallisesti kesäaika alkaa. Joo, tulihan tuossa vähän kalastettua ja muuta. Muuta ja äsken vähän hampurilaista tuossa. Tuli grillailtua tietysti. Hieno ilma, mutta aika kova tuuli. Ei päässyt kopterilla lentämään, oli liian kova tuuli. Se vähän harmittaa, mutta ei tässä muuten mitään. Muuten ihan mukavaa. Mukavaa tota niin. Joo, ja kohta saunan lämmitykseen. Saunan lämmitykseen kohta, joo. Joo, se taisi olla vuosi sitten, kun mä tein vähän samantyyppisen videon. Silloin se oli kyllä, olikohan se keväällä, se taisi olla tai syksyä, jompikumpi. Mutta joo, liian kova tuuli on. Se on vähän harmillista, lämmintä on. Huomenna pitäisi sataa vettä. Silloin pitäisi yrittää kalastella vähän tuossa. Frisbee golfia kyllä mä heittelin. Sain yhden korinkin tehtyä tuossa. Yhden korin sain tehtyä, joo. Aika näyttävällä leijalla sain. Joo, semmoisen kuvasi 360 kameralla. Katsotaan nyt tuliko sitä mitään. Mutta tämmöstä joo, että toi nyt oli tota... Uutta kopteria piti vähän lennättää, mutta tuuli oli kyllä aika rajuja puuskia. Sitten kun se on jotenkin niin... Semmoinen iso möhkö, niin tuuli ottaa kyllä aika hyvin näköjään kiinni siihen. Mä en tiedä, miten Power Vision on suunnitellut sen, mutta... Mun mielestä ei ollut edes liian kova tuuli, mutta näköjään se on. Pitää löytää tyynempi päivä, niin voi lentää. Harmittaa nyt vähän, kun en mä päässyt oikein kunnolla kokeilemaan sitä. Kummallakin kerralla, kun mä oon päässyt lentämään, niin on ollut liian kova tuuli. Pitää päästä laitteeseen tutustumaan kumminkin kunnolla. Jos olisi Mavic 2 ollut, niin sitten mä olisin ihan helposti käsitellyt sitä. Mutta tää on kumminkin jo 4 kilon murikka. Ja kaiken lisäksi ihan uusi niin kuin tuttavuus mulle, että... Mutta vaan tuntui jotenkin, että mä en tiedä. Kun se on vielä nelikkokopteri, mä en niinku... Jotenkin tuntuu vaan, että siinä on liian paksu, jotenkin se runko on liian paksu, että se on niinku... Nyt käy hyvä tuulenvire. Mut kyllä nyt luulisin, että 3,5 tonnin kopterilla herra Jumala pääsee lentämään.
mutta joo. Tämä on tämmöinen pieni, pieni päivitys täältä helatorstaihin. Kohta saunomaan. Sauna alkaa olla siellä jo 80. Ei muuta kuin näihin kumia tunne.